Arvoisa ministeri ja hyvät kuulijat. Aloitan esitykseni tarkastelemalla käsittelystä viitekehystä sille, miten lapsikäsitystä voitaisiin tarkastella. Ja otan sen jälkeen esille lapsikäsityksen hallituksen kärkihankkeissa ja toimintakulttuurin lapsilähtöisyyden. Hiukan taustaa myös suomalaisen lapsikäsityksen muotoutumiselle ja sitten sen merkitystä johtamisen kannalta. Lapsikäsitys on osa laajempaa käsitteellistä viitekehystä, johon kuuluvat maailmankuva, maailmankatsomus, ihmiskäsitys. Ja maailmankuva selittää olemassaoloa esimerkiksi sen, että kaikki on materiaa tai kaikki riippuu Jumalasta tai kaikki on ykseyttä panteismi. Maailmankuva voi olla uskonnollinen, tieteellinen tai kulttuurinen. Kulttuuriin sitoutunut ja sen mukaan ihmiset ajattelevat, mitä elämä on ja mistä se riippuu. Maailmankatsomus puolestaan sisältää täydentävät arvot ja käsityksen siitä, mikä on elämän tarkoitus ja päämäärä ja miten pitäisi elää. Yleisesti voidaan sanoa, että ihmiskäsitys tai ihmiskuva on yksilön tai yhteisön käsitys siitä, mikä on ihmisen olemus, alkuperä ja päämäärä ja mikä asema ihmisellä on suhteessa toisiin ihmisiin ja ympäristöön. Eri uskonnoilla, filosofisilla suuntauksilla ja tieteen aloilla on erilaisia ihmiskäsityksiä. Myös tieteen alojen, kuten psykologian eri suuntauksilla, on erilaisia painotuksia ihmiskäsityksessä. Käsitys lapsesta, eli lapsikäsitys, on sidoksessa maailmankuvaan, maailmankatsomukseen ja ihmiskäsitykseen. Tieteellinen lapsikäsitys ammentaa perusteita tieteellisestä tutkimuksesta. Lapsikäsityksessä sanan lapsi sisältyy lapsen ja lapsuuden suhteen aikuiseen ja aikuisuuteen. Sipilän hallituksen kärkihankkeissa on useita lapsia, siis alle 18-vuotiaita koskettavia hankkeita. Kaikkien niiden lapsikäsitystä voitaisiin tarkastella, mutta otan tässä esiin kaksi. Opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnoiman kärkihankkeelle parannetaan taiteen ja kulttuurin saavutettavuutta ja sosiaali- ja terveysministeriön hallinnoiman hankkeen lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma. Molemmissa hankkeissa on tarkoitus parantaa lapsille tarkoitettuja palveluja ja molemmat hankkeet pyrkivät toteuttamaan YK:n lapsen oikeuksien sopimusta. Taiteen ja kulttuurin saavutettavuuden parantamista koskevassa kärkihankkeessa tavoitteena on tuoda kulttuuri osaksi lasten arkea, vahvistaa lasten ja nuorten luovuutta sekä lisätä taiteen ja kulttuurin saavutettavuutta. Toimenpiteenä on edistää lasten kulttuurin ja taiteen perusopetuksen toimijoiden yhteistyötä koulujen ja varhaiskasvatuksen toimijoiden kanssa sekä lisätä lasten ja nuorten mahdollisuuksia harrastaa taidetta ja kulttuuria koulun tiloissa. Taustalla on lapsen oikeuksien sopimuksen 31. artikla. Tunnustetaan lapsen oikeus lepoon ja vapaa-aikaan, leikkimiseen ja virkistystoimintaan, osallistumiseen kulttuurielämään ja taiteisiin. Edistetään yhtäläisten mahdollisuuksien tarjoamista kulttuuri-, taide-, virkistys- ja vapaa-ajan toimintoihin. Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman tavoitteena on tuottaa nykyistä lapsi- ja perhelähtöisemmät, ennaltaehkäisevät ja vaikuttavat palvelut. Kärkihanketta ohjaavat seuraavat keskeiset periaatteet. Ensinnäkin lapsen oikeudet ja lapsen etu. Toiseksi voimavarojen vahvistaminen, mikä sisältää sen, että tunnistetaan yksilöjen erilaisuus,
sekä lasten, nuorten ja vanhempien omaehtoinen toimitus ja yhteisöjen merkitys. Palveluja kehitetään vahvistamaan lapsen ja nuoren kehitystä ja hyvinvointia suojaavia tekijöitä. Kolmas periaate on lapsi, nuori ja perhelähtöisyys, ja neljäs on perheiden monimuotoisuus. Taustalla on useita lapsen oikeuksien sopimuksen artikloita. Esimerkiksi artikla 2. Tunnustetaan lasten oikeudet taustasta riippumatta. Taataan lapsen oikeus ilmaista näkemyksiä häntä itseään koskevissa asioissa. Mikä siinä kestää? Siinä on siitä on tuetaan siitä vanhempien kasvatustehtävässä. Voitteko tulla nopeasti? Kehitetään ehkäisevää terveydenhuoltoa, vanhempain ohjausta ja perhepalveluja. 1900-luvun loppupuolen merkittävä aikaansaannos lasten oikeuksien kannalta oli YK:n lapsen oikeuksien sopimus. Sen lapsuuskäsityksissä on lapsioikeusjuristi Suljana Hakaleivon mukaan ensinnäkin keskeistä lapsen aseman oikeuksien haltijana. Ne asettavat vaatimuksia viranomaisille. Toiseksi sopimuksessa painopiste siirtyy lapsen suojelusta suppeassa merkityksessä laajempaan lapsen oikeuksien suojeluun. Kolmas keskeinen elementti on lapsi aktiivisena osallistujana omaa elämänsä koskevassa päätöksenteossa ja toiminnassa. On huomattavaa, että kyse ei ole vain lapsen kyvystä osallistua, niin kuin usein näkee mainittavan, vaan sellaisten olojen luomisesta, jossa osallistujat voivat toteutua. Akaliiton mukaan lapsen oikeuksiin sisältyvä lapsikäsitys on pirstaleinen ja normittava. Sopimus perustuu pitkälti länsimaiselle käsitykselle lapsesta autonomisena toimijana ja lapsuudesta, joka on elämän kulussa yksilön kasvun, kehityksen ja yhteiskuntaelämän hajautumisen vaihe. Sopimus nostaa esiin vastuullisen ja lainkuuliaisen lapsen, joka on yhdessä ottamaan osaa itseään koskevan päätöksen. En tiedä, onko heidän päästä oikein. Sen perustana on lapsuuden tutkimisen myötä muuttunut käsitys hoivaa ja huolenpitoa tarvitsevasta kasvatuksen kohteesta kompetentiksi osaajaksi ja aktiiviseksi toimijaksi, jolla on oma tunnustettu paikkansa yhteiskunnassa. Suvilehto huomauttaa siitä, että tutkimusten mukaan lapset itse eivät näe itseään virallisina lähipiiristään ja että he odottavat apua ongelmiinsa lähipiiristä eikä viranomaisista. Lasten kesken on suuria eroja kaikilla toiminnan alueilla syntymästä 17-vuotiaaksi. Voidaan kysyä, onko kadotettu näkemys lasten yksilöllisistä piirteistä ja tarpeista kehityksen eri vaiheissa. Käsite lapsi ei ole mikään yhtenäinen entiteetti. Eikö olisi myös oikeus olla erilainen lapsi ja oikeus olla osallistumatta? Mutta tämä lapsikäsitys tekee toisenlaista ongelmaa. Miten voitaisiin huomioida hallituksen kärkihankkeiden lapsikäsitystä? Lapsikäsityksen taustalla oleva maailmankuva on lähinnä tieteellinen, ei esimerkiksi uskonnollinen, mikä voisi olla lapsikäsityksen perusta jossakin toisessa kulttuurissa. Maailmankatsomukselle on ominaista ihmisten tasa-arvoisuuden tunnustaminen ja yhtäläisten oikeuksien ja hyvinvoinnin turvaaminen kaikille. Arvot ovat yhteiskuntaa säilyttäviä ja turvallisuutta korostavia, mutta myös itseilmaisua ja siten muutosta arvostavia. Ihmiskäsitys on lähinnä humanistinen, jonka mukaan ihminen on vapaa, itseohjautuva, ainutlaatuinen ja tavoitteellisesti toimiva yksilö, joka luottaa omiin kehitysmahdollisuuksille. Lapsikäsitys perustuu tietoon lapsen elämään vaikuttavista tekijöistä.
tai yhdessä. Molemmille hankkeille yhteistä on tunnistaa seuraavaa. Lasten erilaisuus ja yksilölliset tarpeet. Se, että lapsen oikeuksilla turvataan lapsen etu. Lapsen kehitys ja hyvinvointi vaativat aikuisten suojelua ja huolehtivaa kasvatuskulttuurissa. Lapset kasvavat ja kehittyvät erilaisissa ympäristöissä. Ja lapset ovat aktiivisia toimijoita oman elämänsä rakentajina. Ja heillä on kokemusta ja tietoa, jota aikuisten tulee arvostaa. Kärkihankkeiden lapsikäsitys on lähellä määritelmää, joka on kehitetty kansainvälisen The Alliance for Childhood European Network Group -organisaation piirissä. Se sisältää ymmärryksen lasten ja nuorten ominaislaadusta, tarpeista, hyvinvoinnista ja osallisuudesta oman elämänsä ja tulevaisuuden aktiivisina toimijoina. Lapsilla on sisäsyntyinen potentiaali kasvaa, oppia ja kommunikoida sekä osallistua omalla tavallaan ja omine oikeuksineen ja velvollisuuksineen yhteisössä toimintaan. Lapsi on aktiivinen toimija omassa elämässään ja suhteessa toisiin ihmisiin. Lapsi ei tule kohde, jota tungetaan aikuisen valitsemaan muottiin. Aikuiset, jotka ovat herkkiä lapsen tarpeille, auttavat lapsen ainutlaatuisuuden kehkeytymisessä. Lapsen vuorovaikutuksen ja suhteiden laatu aikuisiin ja toisiin lapsiin vaikuttaa heidän kasvunsa ihmisinä joko myönteisesti tai kielteisesti. Lapset luovat kanssamme maailmaa ja muuttavat sitä. Inhimillinen kehitys on yksilön ainutlaatuisuuden kehkeytymisprosessi, johon vaikuttavat keskenään vuorovaikutuksessa olevat biologiset, psykologiset, sosiaaliset, kulttuuriset, henkiset ja yhteiskunnalliset tekijät. Voidaan todeta, että kärkihankkeiden lapsikäsitys muodostaa vankan perustan tavoitteeksi asetetulle lapsilähtöiselle toimintakulttuurille. Lapsilähtöisyyden vastakohdaksi voidaan käsittää aikuis- tai viranomaislähtöisyys, joka on autoritaarista ja määräävää. Se sisältää aikuisen oikeuden käyttää valtaa, järjestää asioita lasta kuulematta, arvostella ja rangaista. Aikuisten tai organisaatioiden tarpeista, tavoitteista ja mahdollisuuksista riippuu esimerkiksi se, mitä palveluja lapsille tarvitaan. Se voi ilmetä myös välistämättömyytenä lapsen tarpeista ja epäjohdonmukaisuutena. Mitä sitten on lapsilähtöisyys? Läheisiä käsitteitä ovat muun muassa lapsijohtoisuus ja lapsikeskeisyys. Lapsijohtoisuus on sallivaa, lapsen tarpeita toteuttavaa ja lapsen hallitsemaa. Se voi olla niin sanottua köyliinin vanhemmuutta, lapsen tien sijoittelua, joka voi johtaa vaikeuksiin sietää pettymyksiä ja vaikeuksiin toisten huomioon ottamisessa. Lapsijohtoisuuden ohella puhutaan lapsikeskeisyydestä, jossa lapsen yksilöllisyyttä kunnioitetaan ja lapsi hyväksytään omana itsenään ja aktiivisena toimijana. Lapsikeskeisyys saatetaan ymmärtää sitä, että se kaventaa aikuisen positiivista autoriteettia ja johtaa vanhemman tai opettajan passiivisuuteen ja vastuun kaventumiseen. Jarno Palasmaan mukaan lapsilähtöisyys on termi, joka on ikään kuin kehitetty versio lapsikeskeisyydestä. Hän kiteyttää lapsilähtöisyyden pyrkimykseksi rakentaa lasta aktivoiva kasvutapahtuma. Lapsen ja nuoren kehitysvaiheisiin perustuvasta tiedosta ja havainnosta käsin. Sekä yritykseksi ymmärtää lasta ja ylipäätään ihmistä. Lapsilähtöisyyteen kytketään usko lasten kykyihin ja potentiaaleihin ja sen ymmärtäminen, miten moninaista lahjakkuutta on olemassa. Lapsen kasvu on prosessi, jota aikuinen tukee, ja tässä prosessissa lapsi on aktiivinen toimija. Johtamassani lapsesta aikuiseksi -tutkimuksessa saadut tutkimustulokset osoittavat, että lapsilähtöiset vanhemmat
olivat johdonmukaisesti kykenevämpiä jäsentämään käyttäytymistään lapsen näkökulmasta kuin aikuiskeskeiset vanhemmat. Loivat ilmapiirin, jossa lapset voivat tuntea vanhempiensa lämpöä ja hyväksyntää, kestävää omistautumista ja kiinnostusta lapsen asioita ja toimintaa kohtaan. Ottivat huomioon lapsen mielipiteitä. Reagoivat lapsen tarpeisiin tyydytystä tuottaen ja tukea antaen. Vanhempien lapsilähtöisyys ilmeni samalla tavoin tilanteesta toiseen, joten vanhempien lapsilähtöisyyden asteessa olevat erot säilyvät samansuuntaisina. Kyky nähdä asioita toisen näkökulmasta, esimerkiksi siis lapsen näkökulmasta, on taipumus ja pysyvä taipumus ja osa ihmisen persoonaa ja tiedostamisprosessia, mutta sitä voi myös oppia. Keskiaikuisuuteen ulottuva kehityksen seurantatutkimus osoitti, että lapsilähtöinen vanhemmuus antaa hyvän perustan ihmisen itsesäätelyn ja joustavan resilient persoonallisuuden kehitykselle sekä hyvälle sosiaaliselle toimintakyvylle niin työelämässä kuin muilla elämän aloilla. Tutkimus antaa vahvat perusteet sille, että vanhempia tulee arvostaa lastensa kasvattajina ja huoltajina. Varhaiskasvatuksen nykyinen määritelmä institutionaalisena kasvatuksena, pedagogiana, on vaarassa syrjäyttää hyvän kotikasvatuksen ensiarvoisen merkityksen lapsen elämälle ja tulevaisuudelle. Lapsen oikeuksien sopimuksen mukaisesti vanhempia tulee tukea heidän kasvatustehtävässään. Suomalaisen lapsilähtöisyyden tausta on kasvatusfilosofiassa ja tutkimuksessa. Ja tämä tämän taustan analyysiä on tehnyt Jarno Paalasmaa hyvässä kirjassaan lapsilähtöisyydestä. Siinä hän nostaa esille sen, miten lapsuuden historian tutkijat ovat kuvanneet sitä, miten raaasti lapsia on kohdeltu tunnetun historian ajan. Raakuutta, kovuutta ja lasten seksuaalista hyväksikäyttöä esiintyy edelleenkin, vaikka niitä vastaan taistellaan. Lapsilähtöisen kasvatuksen puolesta ovat puhuneet ja kirjoittaneet monet kuuluisiksi tulleet kasvatusfilosofit, ensimmäisenä Comenius 1600-luvulla. Hän nosti esiin kehitysvaiheajattelun ja sen, että lapset oppivat erilaisia asioita ja eri tavoilla eri-ikäisinä. Hän tunnusti leikin, liikunnan, oma-aloitteisuuden, yhdessäolon ja ilon merkityksen lapsen kehitykselle. Lapsikeskeisen ajattelun juuret usein paikannetaan 1700-luvulla eläneeseen Rousseauhon, joka korosti lapsen henkilökohtaista autonomiaa ja yksilöllisyyden kunnioittamista. Lapsia ei pidä kasvattaa ennalta määrättyyn standardimuottiin tai oman ajatusmaailman jatkeeksi. Hänelle ihminen on perimmältä olemukseltaan vapaa ja hyvä, kun taas katolinen kirkko näki ihmisen perisynnin turmelemana. Valistusfilosofia korosti järkeä, mutta Rousseau kritisoi sitä ja korosti tunnetta. Rousseau rakentaa käsityksensä lapsen luontaisen hyvyyden ja vapauden varaan. Rousseau ei uhraisi lapsuutta tulevaisuudelle, vaan lapsuudesta käsin luotaisiin tulevaisuutta. Pestalozzi laajensi Rousseaun ajattelua sosiaalisen kasvatuksen ja kasvatukseen sisältyvän rakkauden painotuksilla. Pestalozzin mukaan alussa on tärkeää kaikinpuolinen huolenpito ja luottamuksen herättäminen, jonka jälkeen lapsi alkaa toimia häneen kohdistettujen odotusten mukaan. Myöhemmin lapsi siirtyy ulkokohtaisesta tapamoraalista sisältäpäin ohjautuvaan ja omaan moraaliseen harkintaan perustuvaan toimintaan, mikä viittaa nykykielellä itsesäätelyn kehitykseen. Pestalozzia on kuvattu ihmisrakkauden neroksi, tien näyttäjäksi ja Euroopan kaikkien aikojen suurimmaksi kasvattajaksi. Hän on vaikuttanut Fröbeliin, Dueyin, Syneukseen ja moniin muihin ja heidän kauttaan suomalaiseen lastentarha- ja päiväkotiperinteeseen sekä kouluun.
Ellen Key julkaisi vuonna 1900 kirjan Lapsen vuosisata, jossa hän korosti lapsen erityisluonteen tunnistamista. Mitä pienempiä lapset ovat, sitä merkittävämpi kasvatustekijä on vanhempien antama malli ja läsnäolo, rakkaus ja lapsen kehityksen kiirehtimisen välttäminen. Keyn mukaan lapset ovat liikaa aikuisten toiminnan kohteita. Heitä muovataan samaan muottiin ja heistä tehdään lauma-ihmisiä sen sijaan, että heidän annettaisiin olla aktiivisia toimijoita. Hänen mielestään koulu painotti liikaa muodollista tietoa ja älyllisyyttä, eikä ravinnut riittävästi lasten tunne-elämää ja mielikuvitusta. LAPE-hankkeen tavoitteeksi on asetettu myös verkostojohtamisen mallin kehittäminen kunnan ja maakunnan ja valtion tasolla. Johtamisen kannalta peruslähtökohta on kansallinen lainsäädäntö ja sen tulkinnat. Niihin sisältyy lapsikäsitystä koskevia jännitteitä kolmikantasuhteessa lapsi, vanhemmat, valtiovalta. Kirjassaan Lapsen huolto- ja tapaamisoikeus lainsäädäntöneuvos Matti Savolainen kuvaa lapsikäsityksen kehitystä vanhempien ja lapsen välisen suhteen oikeudellisessa sääntelyssä. Jännitettä on ollut kahden periaatteen välillä, valtion paternalismi ja perheen autonomian periaate. Valtion paternalismilla tarkoitetaan käsitystä, että vastuu lasten kasvatuksesta, hoidosta ja kaikinpuolisesta hyvinvoinnista kuuluu ensisijassa valtiovallalle. Lasten hoidon ja kasvatuksen järjestäminen on siis yhteiskunnallinen tehtävä. Perheen autonomian periaatteella tarkoitetaan puolestaan käsitystä siitä, että huolenpidon lapsen kasvatuksesta, hoidosta ja hyvinvoinnista sekä päätösvallan lapsen henkilöä koskevissa asioissa tulee ensisijassa kuulua lapsen vanhemmille. Kysymys on perheen suojatun yksityisen piiriin kuuluvasta asiasta, johon valtiovallan ei tule puuttua. Ei edes silloin, kun vanhemmat toimivat tavalla, jota yleisesti hyväksytyn käsityksen mukaan voidaan pitää lapsen edun vastaisena. 1800-luvun loppupuolelta peräisin olevan holhouslain mukaan alaikäiset lapset kuuluvat perheen, erityisesti isän määräysvaltaan. Holhoojien tehtävänä oli ensisijaisesti lapsen huoltoa ja tapaamisoikeutta. Holhoojien tehtävänä oli ensisijaisesti omaisuuden hoito, mihin lapsen huolto kytkettiin. Vasta vuonna 1984 voimaan astuneessa lapsen huoltoa ja tapaamisoikeutta koskevassa lainsäädännössä lapsen ja vanhempien henkilökohtainen suhde ja lapselle kuuluvan omaisuuden hoito erotettiin periaatteellisesti toisistaan. Huolto- ja omaisuuden holhous voidaan uskoa eri henkilöille, jos sellainen järjestely on tarpeen. Vuodelta 1984 peräisin oleva ja edelleen voimassa oleva lainsäädäntö rakentuu periaatteelle, että lapsen huolto on nähtävä lapselle kuuluvana oikeutena saada vanhemmiltaan osakseen sellaista huolenpitoa, joka vastaa huollolle asetettuja tavoitteita ja periaatteita. Vanhemmille kuuluu huoltajina tietynlainen päätösvalta, mutta huollossa ei ole enää kyse vanhempainvallasta, perheen suojattuun yksityiselämään kuuluvasta asiasta. Jos huoltosuhde toimii moitteettomasti, julkinen valta ei voi puuttua asiaan millään tavalla. Viranomaisinterventio on perusteltavissa, jos on löydettävissä toimiva vaihtoehtoinen ratkaisu, jonka avulla lapsen edut voidaan paremmin turvata. Periaatteena on, että lasta on kohdeltava itsenäisenä yksilönä, jolla on omat tarpeet ja toivomukset, jotka vanhempien on otettava huomioon. Lapsen kasvatuksen ja huolenpidon perimmäisenä päämääränä nähdään lapsen kasvaminen itsenäisyyteen ja vastuullisuuteen. Laki kumoaa vanhempien kuritusvallan. Lapsi saa suojaa vanhempia vastaan fyysiseen koskemattomuuteensa, vapauteensa sekä kunniansa kohdistuvia loukkauksia vastaan. Laki toi esille lapsen autonomian periaatteen, eli sen, että alaikäiselle lapselle on aikaisempaa selvemmin pyrittävä tunnustamaan itsenäisen oikeussubjektin asema
ja että lapselle itselleen on hänen kehitysastettaan vastaavasti annettava itsenäistä päätösvaltaa häntä itseään koskevissa asioissa. Tämä laki on lisännyt vanhempien lapsilähtöisyyttä ja osaltaan vaikuttanut siihen, että tutkimuksessamme lapsesta aikuiseksi 8-vuotiaiden itsesäätely ja myönteinen sosiaalinen käyttäytyminen oli parempaa lapsilla kuin heidän vanhemmillaan vastaavan ikäisinä. Tämä kävi ilmi vertailtaessa lapsia vuonna 1998 ja heidän vanhempiaan vuonna 1968, siis samanikäisinä 8-vuotiaana. On mielenkiintoista, miten kolmikantasuhteessa lapsi, vanhemmat, valtiovalta, jännite valtion paternalismin ja perheen autonomian periaatteen välillä on taas noussut keskusteluun lasten varhaishoitoa ja perhevapaiden järjestelyjä käsiteltäessä. On vaarana, että valtion paternalismi sivuuttaa sekä perheen autonomian että lapsen oikeuksiin kuuluvan lapsen edun huomioon ottamisen. Tuntuu siltä, että edun tavoittelijat ovat talouselämässä ja että taustalla on piilotavoitteita. Valtion ja perheen tarjoamalla varhaiskasvatuksella on omat etunsa ja ongelmansa, mutta äiti on lapsille äiti, eikä häntä varhaislapsuuden kehityksessä korvaa vaihtuvat työntekijät ja suuret lapsiryhmät. Perheen valinnanvapauden rajoitukset loukkaavat perheen autonomiaa ja oikeutta tehdä omat valintansa. Valtion paternalismia tuskin voitaisiin kuvitella ihmisen elämänkaaren muihin vaiheisiin sijoittuvaksi kuin siihen, jolloin ihminen on heikoimmillaan, varhaislapsuudessa tai sairaana vanhuksena. Viimeksi mainitusta on esimerkkinä mantra, että kaikki vanhukset haluavat asua kotonaan. Mantra on niin vahva, että vanhusten oma ääni ei kanna sen yli. Vastaavanlaisia mantroja toistetaan lasten yhteydessä. Pienen lapsen ääni ei kanna sen yli, että hänen hoidostaan, hoitajastaan ja ylipitkistä hoitoajoistaan määrätään perheen ulkopuolelta työelämästä käsin. Lainsäädännössämme on jännitteitä lapsikäsityksen näkökulmista koskien myös ikärajakysymyksiä. Juridisesti lapsuuden ja aikuisuuden raja on 18 vuotta niin lapsen oikeuksien sopimuksessa kuin kansallisessa lainsäädännössä. Puhekielessä sana lapsi ei tahdo taipua nuorisoikäisten tarkoittamiseen, mikä lisää lapsikäsityksen epäyhtenäisyyttä ja siirtää ajatukset pieniin lapsiin, kun lapsista puhutaan. Isot lapset ja heidän tarpeensa saatetaan unohtua. Muutamat esimerkit valaisevat asiaa ikärajojen osalta. Täysi-ikäisyyteen eli 18 vuoden ikään kytkeytyy esimerkiksi tupakan ja oluen myyntiraja. Rikosvastuuikä on 15 vuotta. Alaikäisen oikeudet määritellään kehitystasolla laissa potilaan asemasta ja oikeuksista, määrittelemättä ikärajaa. Jos alaikäinen ikänsä ja kehitystasonsa perusteella kykenee päättämään hoidostaan, häntä on hoidettava yhteisymmärryksessä hänen kanssaan. Lain tulkinta lähinnä kai lasten seksuaaliterveyskysymysten takia on tehnyt esimerkiksi abortin teon lapselle mahdolliseksi ilman vanhempien tietoa. Valviran mukaan lapsella on oikeus kieltää terveydentilansa ja hoitoaan koskevien tietojen antamisen huoltajalle tai muulle lailliselle edustajalleen, jos hän kykenee päättämään hoidostaan. Omakanta-palvelussa raja on vedetty 10-vuotiaisiin. Vanhemmat pääsevät siis nykyisin näkemään Kanta.fi-tiedostosta vain alle 10-vuotiaita lapsia koskevat terveystiedot. Menettely on herättänyt paljon kummastusta ja kritiikkiä, ja olen käsittänyt, että siihen on tulossa muutoksia. Ikärajakysymys ponnahti esiin valinnanvapauslainsäädäntöä koskevan ehdotuksen yhteydessä, koska siinä alaikäiselle esitetään mahdollisuutta valita palveluntuottaja 12-vuotiaana itse, jos hän ikänsä ja kehitystasonsa puolesta kykenee päättämään hoidostaan ja huolenpidostaan.
ehdotus sisältää oletuksen, että lapsille on hyväksi, jos häntä jo varsin nuorena kohdellaan itsenäisenä yksilönä ja jos hänen palvelunsa nähdään erillisinä ja voidaan irrottaa muun perheen hoidosta. Laki lapsen huollosta kuitenkin sisältää vanhempien huolto- ja kasvatusvastuun. Opetustoimen lainsäädäntöä on puolestaan arvosteltu passiivisesta lapsikäsityksestä, mikä tarkoittaa sitä, että lapsi nähdään toiminnan kohteena eikä aktiivisena toimijana, jolla tulisi olla mahdollisuus vaikuttaa itseään koskeviin asioihin. Tästä on seurannut autoritaarista johtamista, mikä on masentanut oppilaita ja heidän vanhempiaan ja todennäköisesti myös heikentänyt oppimistuloksia, esimerkiksi kun kouluja on lakkautettu ja tilalle on tullut pitkiä koulukuljetuksia. Viime syksynä lukion ensimmäinen luokka otettiin koekaneeniksi kalliiseen digitaalisten oppimateriaalin käyttöön ilman, että materiaalien kunnollista tuotekehittelyä olisi tehty. Seuraavaksi otetaan koko ikäluokka sähköisen ylioppilaskirjoitusten koekanineiksi vastustuksesta huolimatta. Lapsikäsityksen hataruus opetustoimen lainsäädännössä tekee mahdolliseksi toiminnan, jossa tavoitteet ovat organisaatiokeskeisiä ja lapsen näkökulman ymmärtäminen on vähäistä. Eräässä koulussa kuudesluokkalaisten piti tehdä valintaa pakollisten oppiaineiden kesken yläkoulun siirryttäessä. Vaihtoehdot olivat tavanomaisia koskien vieraita kieliä ynnä muita. Kotitalouden valintaa ilmeisesti houkuteltiin nimeämällä vaihtoehdoksi suussa sulavat jälkiruuat ja äijäruoka. Valinnat piti tehdä tietokoneella kotona alkaen kello 17. Oppilaat kilvan valitsivat suussa sulavat jälkiruuat ja 5 minuutin kuluttua opetusryhmä oli täynnä. Tämä aiheutti paljon pettymystä ja kielteistä asennoitumista yläkouluun siirtymistä kohtaan. Äijäruoka ei kelvannut kotitaloudessa vaihtoehdoksi 12-vuotiaille pojillekaan. Merkkiä muutoksesta on nähtävissä viime syksynä voimaan astuneissa perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa, jossa lapsikäsitys on lasta ja hänen yksilöllisyyttään ja osallisuuttaan arvostava. Tämä lapsikäsitys näkyy myös taiteen ja kulttuurin saavutettavuuden parantamiseen tähtäävässä kärkihankkeessa, jossa lapsille on järjestetty harrastetunteja heidän omien toivomustensa pohjalta, ja eilen julkistetussa työryhmäraportissa jokaiselle lapselle ja nuorelle mahdollisuus mieleiseen harrastukseen, mistä ministeri avauspuheenvuorossaan mainitsi. Johtamistoimintaan vaikuttavat monenlaiset määräykset ja suunnitelmat, eri ammattiryhmien saama koulutus ja toimintaperinteet sekä tulostavoitteet. Palveluja lapsille ja perheille on paljon kunnan eri sektoreiden, seurakunnan ja järjestöjen sekä yksityisten tahojen tarjoamina, kuten on nähtävissä Haukkalan säätiön teettämästä selvityksestä lasten, nuorten ja perheiden palveluverkko Jyväskylässä. Palvelujen järjestäjillä ja tarjoajilla voi olla hyvinkin erilaisia käsityksiä lapsesta ja palvelujen tarkoituksesta, jolloin ristikkäiset paineet kohdistuvat viime kädessä lapsiin. Lapsi voidaan nähdä esimerkiksi oppijana koulutusjärjestelmässä, potilaana terveydenhoitojärjestelmässä, kuluttajana kaupallisessa järjestelmässä ja tulevana yhteiskunnallisten ongelmien korjaajana, kuten työurien pidentäjänä poliittisessa järjestelmässä. Otan lopuksi esille Sharmerin ja Kauferin analyysin johtamisesta tulevaisuudesta käsin. Heidän mallinsa sisältää tietoisuuden eri asteita monissa kysymyksissä. Se kuvaa siirtymistä minäjärjestelmästä, joka huolehtii oman itsen hyvinvoinnista, ekojärjestelmään, joka huolehtii kaikkien hyvinvoinnista. Mallissa sovelletaan Sharmerin kehittämää niin sanottua U-teoriaa liike-elämän, yhteiskunnan ja itsen muuttamiseksi. Mallissa on 4 tasoa. Ensinnäkin instituutiokeskeinen, panoskeskeinen taso, sitten toiseksi tuotoskeskeinen, indikaattoreita kokoava taso, 3. asiakaskeskeinen ja 4. yhdessä luova, innovaatiokeskeinen. Tämä esimerkki on kasvatuksesta,
mutta sitä voidaan soveltaa palveluihin yleisemminkin. Neljä tasoa vastaavat erilaiset asiakas- tai lapsikäsitykset, palveluntuottajat, oppimis- tai toimintatavat, organisaatiotavat sekä palautejärjestelmät. Ensimmäisellä instituutiokeskeisellä tasolla lapsi on passiivinen vastaanottaja, toimintatapa on autoritaarinen, organisaatio on keskitetty ja suljettu, eikä palautteenantomahdollisuutta ole. Toisella tuotoskeskeisellä tasolla lapsi on aktiivinen vastaanottaja, palvelun tuottaja on asiantuntija, toimintatapa on tuloksia testaava ja palautetta annetaan viiveellä. Kolmas on asiakaskeskeinen taso, jossa lapsi on oppiva partneri, palveluntuottaja fasilitoi prosessia ja organisaatio on verkottunut ja palautteesta oppiva. Neljännellä innovaatiokeskeisellä tasolla lapsi on yhdessä luova. Palveluntuottaja on ikään kuin kätilö tai synnytysvalmentaja. Järjestelmä on täysin avoin ja palautejärjestelmä on pysyvä. Olisi tärkeää tiedostaa se, millä tasolla johtaminen ja sen pohjana oleva käsitys asiakkaasta, oppilaasta tai muusta palvelunsaajasta palvelua tarjoavalla organisaatiolla on. On tarpeen myös ymmärtää, että on pystyttävä liikkumaan joustavasti tasolta toiselle. Esimerkiksi opetuksessa tarvitaan eri tasoja riippuen siitä, mitä opetetaan, koska ne voivat pohjustaa yhdessä luomisen innovatiivisen toiminnan mahdollisuutta, eli toimintaa neljännellä tasolla. Hyppäystä neljännelle tasolle ei voida tehdä. Opetussuunnitelman perusteet tavoittelee neljättä tasoa, mutta sen hyvä toteuttaminen vaatii henkilöstön koulutusta. Yleensäkin yhtenäinen lapsikäsitys kehittäisi ja yhtenäistäisi henkilöstön koulutusta. Tavoitteena tulisi olla tietoisuuden ja keskustelun lisääminen siitä lapsikäsityksestä, joka päätöksentekijöillä ja palvelujen tuottajilla on, ja kiinnittää siihen huomiota palveluntuottajia valittaessa. Tiheä kilpailuttaminen ja ihmissuhteiden katkominen ei ota huomioon menettelyn vaikutuksia ihmiseen. Tämä tuli esille eilisissä uutisoinnissa kehitysvammaisten lasten hoidon jatkuvasta kilpailuttamista ja ihmissuhteiden katkeamisesta. Haukkalan säätiö on ottanut vastatakseen lapsiohjelman laatimisesta Keski-Suomelle, missä yhtenä tavoitteena on lapsikäsityksen selkeyttäminen ja yhtenäistäminen. Aloitamme toiminnan ohjelmalla 101 keskisuomalaista lapsitekoa, joka on hyväksytty Suomen 100-vuotisjuhlan vuoden ohjelmaan. Uskomme maakunnallisen lapsiohjelman edistävän yhteistyötä eri toimialojen välillä lasten ja perheiden hyväksi. Kiitos. No niin, kiitoksia Lea. Nyt olisi 5 minuuttia aikaa kommenteille ja kysymyksille. Kuka rohkenee? Jos tämä esitys ei herättänyt mielipiteitä tai ajatuksia, niin mikä sitten esittää aivan tiivis ja laaja paketti? Ja tietysti vaatii sulattelua jonkun verran. Minua itseäni erityisesti kiehtoo tämä pohdiskelu tuosta lapsilähtöisyydestä, lapsilähtöinen vanhemmuus. Me ollaan tätä pohdittu aika paljon ja mietitty tuossa jo aikoja sitten, kun pohdittiin esimerkiksi väestölähtöistä budjetointia ja lapsilähtöisyyttä ja mietittiin sitä, että onko lapsilähtöisyys hyvä siinä, mutta nyt kun kuuntelin Suolea, niin oma mieli ainakin vahvistui, että oikein on valittu. Ja edelleen niin kuin tämmöisen lapsilähtöinen vanhemmuus ajattelu siitä, että oikealla tavalla osataan niin kuin ottaa lapset huomioon, eikä tehdä tätä curling-lapsi-ilmiöä sitten, että tasapainotellaan, että sitähän se on. Ministeri tuosta varhaiskasvatuksesta nosti esiin tämän maksuttoman varhaiskasvatuksen. Puhuit myös siitä, että onko lapsen varhaislapsuudessa oikea
paikka lapselle sellaisissa ryhmissä, joissa aikuiset vaihtuu. Mitäs mieltä olet tästä? Me puhumme lapsesta yhtenä entiteettinä, mitä tuossa äsken kritisoin. Me puhumme varhaiskasvatuksesta yhtenä entiteettinä ja kritisoin sitäkin. On aivan eri asia, jos lapsi on tämmöisessä varhaiskasvatuksessa vaikka 4 tuntia päivässä tai on 10 tuntia päivässä. Meillä Suomessa on valitettavasti nämä perinteet sille, että pienillä lapsilla on ylipitkät koulupäivät, siis päivähoitopäivät. Se aiheuttaa stressaantumista, se aiheuttaa sosiaalisen kehityksen ongelmia. Siellä tulevat nämä kiusaamiset ja muut esille. Lapsi tarvitsee enemmän yksilöllistä kasvatusta. Mitä pienempi hän on, sitä enemmän hän tarvitsee. Eli sana varhaiskasvatus ei ole mikään sellainen, joka ratkaisee tämän. Kysymys on siitä, miten se on mitoitettu, mitä se sisältää, mikä sen suhde on vanhemmuuteen. Ja sitten kun verrataan Suomen olosuhteita esimerkiksi muihin Pohjoismaihin, niin muissa Pohjoismaissa pidetään luonnollisena, että jommallakummalla vanhemmilla on lyhennetty työaika. Ja lapsi on vain tiukasti rajatun ajan siellä niin sanotun varhaiskasvatuksen piirissä, mitä siis annetaan myöskin kotona sitä varhaiskasvatusta. Mutta on siis yhteiskunnallista ja on kodin piirissä annettua varhaiskasvatusta. Kiitoksia. Ei näytä nyt olevan käsiä pystys. On. No niin, sieltä mikrofoni. Niin saa sitten verkon välityksellä kuulevakin kuulla kysymyksetkin. Muistakaa aina esitellä itsenne sitten ennen puheenvuoroa. Pitäisikö sitä säätää tuolta ylhäältä sitten, niin jos mikrofonit on päällä, niin tuolla nyt miksi... Joo, tee kysymys kovaan ääneen nyt vaan, niin päästään. Riitti, että painoin nappia, joka panee sen päälle. Okei, okay. Ai siinä on sellainen. Noin. Jukka Mäkelä, THL:stä, erityisasiantuntija. Lea, kiitos tästä varhaiskasvatuksen avaamisesta. Haluan muistuttaa, että pienet lapset tarvitsevat hyvin yksilöllistä hoitoa, se on ihan hyvin selvä. He tarvitsevat myöskin yksilöllistä mahdollisuutta ystävystyä ja olla toisten ikätoverien ja muiden lasten kanssa ja muiden aikuisten kuin vanhempiensa. Ja siinä mielessä niin keskeistä on juuri se vaihtuvuus, että tämä, niin kuin oikein toit esiin, niin se ehkä muissa Pohjoismaissa korostunut tapa, että on niin kuin tietty lyhyt tai sopivan pituinen aika, jossa ollaan saman porukan kanssa, on ihanteellista. Ja niin kuin suurin virhe, jota tässä meidän uudessa varhaiskasvatuslaissa tehtiin, oli, että niin kuin hajotettiin vakioryhmät. Eli kun luotiin tilanne, että vanhemmat voivat käyttää tätä lyhyttä 4 tunnin varhaiskasvatusoikeutta missä tai vaiheessa tahansa päivää, niin vietiin päivähoidolta mahdollisuus jäsentää niin kuin tietty aika tietylle ryhmälle. Eli siinä synnytettiin juuri se, mihin viittasit, tämä stressaava tilanne, että lapsiryhmät vaihtuvat päivittäin, viikoittain, aikuiset ovat eri. Eli vietiin se upea mahdollisuus, mikä varhaiskasvatuksessa olisi antaa lapsille niin kuin tuettu tapa oppia olemaan toisten lasten kanssa hyvin varhain. Kiitoksia. Me tässä tilassa olevat ihmiset tunnemme lasten ja lasten tarpeita ja meidän pitäisi olla vahvempia myöskin tuomaan lasten näkökulmaa esille näissä ratkaisuissa. Tuntuu, että nyt työelämä ratkoo niitä. Ja haluaisin yhden asian sanoa tässä, että kun niin paljon puhutaan naisten työurista, niin on aika tällainen sovinistinen näkemys siitä, että naisten työelämäkelpoisuus on samanmittainen kuin tuo hedelmällisyysaika. Että kun se hedelmällisyysaika päättyy joskus siinä vähän yli 40-vuotiaana, niin silloin nainen ei enää kelpaa työelämään. Me tiedämme, miten energisiä ja kykeneviä naiset ovat 50-60-vuotiaana, jos heille annetaan se mahdollisuus. Mutta meillä on aivan harhautunut käsitys siitä, mikä on
niin kuin naisen työelämäkelpoisuus. Ja se näkyy työmarkkinoilla ja paineina myös naisia kohtaan. Selvä. Kiitoksia, Lea. Nyt me ollaan aika käytetty ja